Ja mennään sama juttu. 3 minuuttia puukkoon vastaan. Ja mä tiedän, että mä oon Pohjanmaalta, mutta ei se Pohjanmaaltakaan se puukko hiippa 3 minuuttia kestä. No niin, tarjot, jonge. On aika. Zumbi, sii, tsak! Minuutti mennyt. Pisti tsekkaa. Hyökkäämään useampia hyökkäyksiä. Okei vaan. Pistä. Joo, vähän painetta. Kaoottisempaa. Kuulta vaan. Hyvä. Näin. Vaan paine koko ajan hyökkää puukolla. Paljon vaan. Pistele, pistele. Käsiin. Kaksi viisi. Vielä kerran kunnon hyökkäykset menee ottaa päälle. Pistele. Pistele. Hyvä. Jatku. Hyvä!